Taitavasti siinä pyörähtää Juho Hyvärinen, onnistuu pelaamaan Lassi Lappalaiselle, joka pyrkii. Tilanne jatkuu, Syd tarjoilee vielä Svanille, joka laukoo, mutta Juho Hyvärisen lois. Tässä nähdään Joel Mattssonin tolppalaukaus. Sitten tämä Sidin tarjoilema paikka Brian Spanille, josta Juho Hyvärinen loistavasti liukuu tuohon Spanin laukauksen tielle. Tekee Lassi Järvenpää. Lappalainen lähtee kuitenkin keskittämään Simo Rojalle ja sitten on pallo siellä maalissa! Eetu Muinonen jatkaa siitä. Vielä loistava Lassi Lappalaisen keskitys sinne taka-alueelle, josta Juho Hyvärinen puskee pallo takaisin siihen maalintekosektorille ja Eetu Muinonen on jatkopallossa siinä sopivasti ja Muinosella helppo työ siirtää palloa ensimmäistä kertaa tänä iltana ohi Samu Volot. Lähinnä vain se kunnia tässä nyt sitten panoksena. Hyvärinen Bansan niskassa. Lappalainen pitää pallon kentällä, Obilor Roihe vastassa, Obilor Bansa, ja Enok Bansalla ehdottomasti, siinä on Hyvärinen vastassa, Bansa, ja hänen jaloistaan taitaa mennä yksi hyökkäys, Nissilä odottaa vähän liian kauan, mutta edelleenkin Nissilä pallossa, Niskanen, ja Kupsilan miestä boksissa, hyvä pallo tulee, mutta hienosti selvittää Hyvärinen tämän puolustamaan, Nissilä pelaa oikealle, Niskanen, hänellä vasta Juho Hyvärinen, hyvin puolustaa, Hyvärinen ottaa karkin pois ja nyt tullaan toiseen päähän. Niin tällä kertaa Okkoselle takaisin, korkea pallo lahtelaisen alueen sisään, sitten kutia sen, Mujunen joutuu nostamaan yläriman ylitse, torjuu komeasti tuon Willin vedon. Eli pallo pomppii tuon sivurean jälkeen suoraan sinne 18 metriin ja siellä tästä näin komea kuti sieltä lähtee. Näin. Ei, se on Hyvärinen, joka tuon vedon suorittaa. Hyvärinen pää korkeimpana miehenä tuohon palloon. Vie tuon pallon taistelutilanteen. Hyvärinen selvittää hetiksi aikaa pallon sinipaidoille, mutta lahtelaiset pääsevät ristuun. Ja sitten tullaan Helkkeen! Ihan oikein meni tuo tuomio minun mielestäni Oskari Hämäläiseltä. Nyt pallo kuitenkin pelissä. Juho Hyvärinen, juuri kortin saanut pakki. Hyvärinen ei pääse laitaa vaihtamaan joukkuekaveria. Äidinkielellään kikkaratukkaista. Kikkaratukkaista miestä. Joten siitä on Pablo González itselleen lempinimen saanut, kun sitten avautuu Nathaniel Villille paikka, mitä tekee Villille! Helsingin IFK saisi tällä tuloksella yhden pisteen verran PS-kemiä kiinni, joten tuo sarjaero, se kutistuisi kuuteen sarjapisteeseen. Pekka Sihvola, kovaa kamppailua käynyt siellä oikeassa laidassa laitapuolustaja Juho Hyvärisen kanssa. Mutta tällä kertaa tuo esityö se ei lopulta maaliin päättynyt. Enok Bansa uudestaan siellä Hyväristä vastassa. Tällä kertaa joutuu rikkomaan. Mutta tällä kertaa tuo esityö se ei lopulta maaliin päättynyt. Enok Bansa uudestaan siellä Hyväristä vastassa. Tällä kertaa joutuu rikkomaan. Nuorkaiset ensimmäistä kertaa vastakkain. Bansa pyrkii heti ohi, mutta Hyvärinen vetää. Purje. Tulee hyvin peittää kuitenkin Trafford tämän tilanteen. Nyt olisi Ropsilla paikka iskaa vastaan. Ese Rojalle te pystyy juoksuneen nyt tälle paitsi. Penänen myös nolla puolella. Iskanen keskittää. Savolaista haetaan. Paljon elämää se Rops alueelle. Nyt tulee kova kontakti sitten Hyvärisen ja Kupsipelajien välillä, mutta hienosti tämä Rops nuorukkainen tilanteen selvittää. Okkonen. Saksman. Kovaa tulee tähän tilanteeseen, Drops katkomaan erinomaisesti, taitaa olla Hyvärinen, joka pallon riistää. Eze, juoksen pystyyn oikealla peliin, Koulibaly. Vähän tulee huono syöttö, hyvin tulee Hyvärinen vastaan, Roiha. Mutta tuo liputettiin paitsoksi, katsotaan kuinka käy. Tällä kertaa ei ole kaukana, etteikö Simo Roiha siinä pääse. Tikkaman. Ensimmäinen kosketus pallo on kuitenkin liian kova.
Hyvärinen. Lähellä on paitsio. Lappalainen Lappalaisen siirto ja herra. Minuutit tästä ottelusta pois ja ne minuutit varmasti sisältävät kyllä jännittäviä hetkiä. Joo, sellainen hetki tulee, että peli on tasan 1-1. Juho Hyvärinen paineen välissä ja pallo sinne alakulmaan. Ja Rops otti sen pallon hallinnan itselleen ja Hyvärisen pusku, se menee, se hiipii niin matalasti sinne maalin alakulmaan. Ja Marttisen räpylöiden kautta pallo lopulta sitten verkon perukoille. Tilanne 1-1. Se on sinipaidoille kyllä täysin.